Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Pixarin uusin elokuva Hoppers, eli Operaatio Majava, kuten se meillä Suomessa tunnetaan. Taas kerran piti käydä katsomassa uusi Pixarin elokuva, ja se tuli sopivasti vielä lasten sunnuntaissa Finkinossa ennakkoon, joten kävimme sen lasten kanssa katsomassa. Mutta mites tämä leffa sitten toimi, miltä se näytti, kuulosti ja onko se Pixarin parhaimmistoa, niin näihin lähdetään hakemaan arvostelusta vastauksia. Mutta ensin täytyy totta kai mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näitä aina koska tulee uutta sisältöä. Ja se totta kai auttaa myös kanavaa. Ja jos kuuntelet podcastissa, niin käy silti YouTuben puolella tilaamassa tämä kanava, koska YouTuben puolella on paljon kaiken näköistä, mitä ei audiomuodoista sitten löydy. Paljon erinäköisiä videoita. Ja jos taas haluat tukea muuten Leffahullu YouTube-kanavaa, niin kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkee muun muassa ennakkoon videoita, saavat nimensä johonkin päin videota sekä aina jakson kuvauksiin. Näin voit näyttää, että olet kanavan tukija, kanavan jäsen ja haluat tukea ja auttaa kanavaa, joten kiitos kaikille, jotka olette jäseniä. Nyt sitten arvosteluun. Eli Pixarille tyypillisesti tämä elokuva on jonkun verran kantaanottava. Siinä oli asioita, joita välttämättä lapset ei ymmärrä, mutta tämähän on aina hyvä asia, jotta aikuisellekin on jotain, tai jos lapsi kasvaessaan alkaa tajuamaan näitä asioita ja mukava pongata niitä sitten uudestaan tai aikuisena. No, mennään itse tarinaan. Elokuva kertoo siis Mabel-nimisestä tytöstä, josta kasvaa jonkunlainen eläinrakastaja, luontoaktivisti, luonnonpuolustaja, ja hän haluaa suojella itselleen rakasta ja tärkeää lampea, kun pormestari aikoo rakennuttaa sen päälle jonkunlaisen uuden moottoritien. Mabel päätyy vahingossa tämmöiseen mystiseen yliopiston piilolabraan, jossa on kehitetty tällainen laite, jolla ihmisen tajunnan voi siirtää aidon näköisen eläinrobotteihin. Ja sitten tämä Mabel päätyy siirtämään tajuntansa tällaiseen Majava-robottiin, ja tällä tavalla hän sitten soluttautuu eläinten keskuuteen ja yrittää pelastaa itselle rakkaan lammen. Mutta eläinmaailmassa häntä odottaakin sitten isoja yllätyksiä, ja hän päätyy lopulta aloittamaan myös jonkinlaisen eläinten vastarinta liikkeen, joka haluaa liiskata pahan pormestarin. Ei sen enempää juonesta. Tämä Mabel on hahmona hyvin tykästyttävä niin sinnikkyydessään, päättäväisyydessään sekä sitten siinä eläinrakkaassa puolessa. Sitten taas tämä pormestari Jerry, hän on puolestaan hyvin toimiva pahis, ja hänestä alkaa leffan edetessä löytymään hyvin syvyyttä, ja huomataan, että hän ei ole pelkkä pahis, vaan hänellä on jonkunlaisia syitä myös toimia. Tämä elokuva muistuttaa ajatukseltaan hieman Avatar-leffoja, jossa ihmisen tajunta menee näiden Navi-kansan tällaiseen Avatar-hahmoon, ja miten sitten tajutaan, että ihminen onkin paha ja aletaan taistelemaan näitä vastaan. Tässä on vähän samantyylinen tarina, sellaisella lapsille ystävällisemmällä Pixar-henkisellä otteella. Ja tässä elokuvassa vitsaillaankin itse asiassa myös sillä, että tämä on Avatar kuin suoraan Avatarista. Ja tyypillisen Pixar-tyyliin, niin kyllä tässä leffan aikana hieman silmäkulmatkin saattavat kostua. Ja tämä leffa on taattua Pixar-laatua visuaalisesti, hahmojen ulkonäöltä. Nämä eläimet, mitä tässä on, niin on tosi
semmoisia ihanan suloisia ja totta kai myös hauskoja. Kaikki metsä ja luonto on tehty todella nätisti, niissä on paljon yksityiskohtia ja leffa on todella värikäs ja näyttävän näköinen. Leffa käytiin lasten kanssa katsomassa dupattuna, joten ei ole alkuperäisistä äänistä niin tietoa. Alkuperäisissä äänissä muun muassa olisi ollut Piper Curdaa, Bobby Moynihan, John Hammia, Meryl Streepia ja niin poispäin. Kun taas sitten suomenkielisissä äänissä meillä on muun muassa Andrea Puskasu, Risto Kaskilahti, Lari Halme, Arja Koriseva, Kaija K, Elias Salonen ja vaikka ja ketä muuta, muun muassa Sinikka Sokka ja Krisse Salmista. Kaikki veti mun mielestä varsin hyvät roolisuoritukset, ääniroolit ja leffoissa mä tykkään ihan hyvin näistä hahmoista. Tää Mabel-tyttö varsin hyvä. Sitten oli tää pormestari Cherry pahiksena. Meillä on George, tämmönen majava kuningas tai nisäkäs kuningas. Sitten hyönteiskuningatar, hauska pikku pahistyylinen rooli, tai sitten muita tämmöisiä kuningashahmoja, Löhö, joka on tämmöinen vähän laiskahko majava, ja tässä leffassa just otetaan paljon kantaa siihen eläinten niin kuin omaan tähän lampisäännöstöön, eli jos oot pikkueläin ja isompi sut syö, niin se on ihan fine, eli täytyyhän niitä isojenkin saada ruokaa. Se on vaan voi, jos sinä sitten satut olemaan ruokaa ja sulle käy huonosti. Ja sitten Mabel tietenkin yrittää estää, ettei nämä eläimet nyt toisiaan siellä tappaisi. Varsin hauska ja semmoinen hellyttävä. Arvosanaksi mä antaisin tälle ehkä sen 7,5/10. Vaikka tämä on siis ihastuttava semmoinen originaali tarina, eikä pelkkä jatko-osa, niin ekalla katselukerralla mä en ehkä vielä oikein päässyt niin sen mahtavuuden pariin. Moni on sanonut sitä just, että tämä on niin ihastuttava pitkästä aikaa semmoinen originaali Pixarin elokuva, eikä sitä ikuista jatko-osaa. No, Toy Story 5 on seuraava, mikä on tulossa, eli kyllä heiltä jatko-osiakin tulee, mutta niin kuin ihastuttava originaali tarina. Mä en ehkä ihan päässyt täysin vielä sen kanssa niin kuin sinuiksi, mutta mä oon huomannut sen, että viime vuosien aikana niin Disney- ja Pixar-leffat on sellaisia, että kun ne tulee Disney Plussaan ja meillä lapset sitten haluaa nähdä ne uudelleen ja niin poispäin, ja sitten itsekin katsoo, niin ehkä se jotenkin sisäistää paremmin, siihen pääsee sisällä paremmin, tai se niinku muuttuu semmoiseksi omasta mielestä ehkä hieman paremmaksi. Nyt tämä oli mun mielestä semmoinen hyvä, mutta ei lähelläkään Pixarin parhaimmistoa. Mutta silti näyttää tyylikkäältä ja on taattua Pixar-laatua, jonka takia kyllä mä sen 7,5 sille annan. Eli kyllä mä ehdottomasti suosittelen. Kannattaa mennä katsomaan. Leffa siis oli just viime perjantaina ensi-illassa, joten kyllä se siellä vielä pyörii jonkun tovin. Laita kommentteja. Ootko sä nähnyt tän jo? Tai aiotko mennä tämän leffan katsomaan, jos olet nähnyt, mitä mieltä piditkö et, miksi et, mikä on sun lempi Pixar-elokuva viime vuosilta tai ihan all time suosikki Pixar-elokuva. Laita kommentteja ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.